Kesäilta kun alkaa hämärtää, telkun ääreen kroppani jämähtää. On elämää suurempaa tää, kuukauden elän futiselämää. Kello 2 herään mä valvomaan, kun Tunisia kohtaa Alankomaat. Näitä pelejä on aivan liikaa, en pysty millään kaikkia tsiigaamaan. Antakaa jo mulle armoa, en tahtoisi mä öitä valvoa. En jaksaisi mä katsoa koko kesä potkupalloa. Kumpi on heistä parempi? Lionel Messi vai Ronaldo? Taas syntyi puskumaali. Oliko se monesko? Saada nauttia tähtien tajasta, 2 sormea kohti taivasta. Vaparin hieno pallon lento ja Ronaldon haara-asento. Antakaa jo mulle armoa, en tahtoisi mä öitä valvoa. En jaksaisi mä katsoa koko kesä potkupalloa. Nyt tuli hieno maali, mutten sitä vielä juhlista. Tuliko rike vai paitsio? Tarkistetaan ensin se varista. Kuvissa on taas Infantinon aitio, vaikka pelissä on tilanne mainio. Josta kuullaan Tero Karhun arvio, oliko se sittenkin paitsio? Antakaa jo mulle armoa, en tahtoisi mä öitä valvoa. En jaksaisi mä katsoa koko kesä potkupalloa. Pelaisivat vaan mä huokaan, kun kesken pelin siirrytään juomaan. Päästään taas mainosten huomaan, Fifalle lisää rahaa tuomaan. Töissä ei ymmärrä mua kukaan, miettivät ehdinkö mä nukkumaan. Onneksi mun loma on allaan, voin telkun ääreen jäädä kukkumaan. Antakaa jo mulle armoa, en tahtoisi mä öitä valvoa. En jaksaisi mä katsoa koko kesä potkupalloa. Antakaa jo mulle armoa, en tahtoisi mä öitä valvoa. En jaksaisi mä katsoa koko kesää